No niin, hei kaikille minunkin puolesta, eli olen Anna Niku-Peteriä ja tuun tuolta Lapin yliopistolta yhteiskuntatieteiden tiedekunnasta ja sieltä sosiaalityön oppiaineesta. No sillä välin, kun Kaisa avasi vielä näytöllä, mutta tuon tähän päivään nyt vähän tervehdystä meidän opetuksen ja tutkimuksen näkökulmasta, nimenomaan sitä sosiaalityön näkökulmasta, että mitä me oikein siellä ollaan nyt viime aikoina tehty tähän perus- ja erityispalveluiden, lasten, nuorten ja perheiden palveluiden integraatioon liittyen. Itse työskentelen tällä hetkellä tutkijana kahdessa eri tutkimushankkeessa. Toinen liittyy tähän LAPE-hankkeeseen, eli LAPEn perhekeskustoimintamalli Lappiin -hankkeeseen. Ja siinä tekee Lapin yliopisto yhtenä osahankkeena tutkimusta. Toinen hanke, missä työskentelen, on Suomen Akatemian rahoittama Lasten tietävä toimijuus vanhempien eron jälkeisessä vainossa -hanke. Ja se on nelivuotinen tutkimushanke, liittyy myös tähän tematiikkaan. Joo, eli seuraava dia, eli sisältö lyhyesti, eli lähden ensin tuosta koulutuksellisesta näkökulmasta. Sen jälkeen tuon vähän esille niitä tutkimuksia, mitä meillä on Lapin yliopistossa nyt meneillään. Joo. Eli meillä on ollut sosiaalityön opinnoissa tämmöinen lastensuojelun ytimessä opintokokonaisuus 20 opintopistettä siellä syventävissä opinnoissa, ja se on toteutettu pilottina yhteistyössä Lapin ammattikorkeakoulun sosionomikoulutuksen kanssa vuosina 2017-2018. Ja se on ollut tosiaan sosiaalityön opiskelijoille valinnainen opintojakso, ja siinä on ollut erilaisia noita lastensuojeluun liittyviä opintokokonaisuuksia. Tuossa näkyy niitä kurssien nimiä, että minkä tyyppisiä teemoja siellä on ollut. Eli on ollut ideologisia lähtökohtia, lastensuojeluasetuksien moninaisuus, lastensuojeluun liittyviä menetelmiä sekä näitä juridisia kysymyksiä. Ja tätä on tarkoitus kehittää tiiviimmäksi 10 opintopisteen kokonaisuudeksi. No toinen opintojakso, mikä meillä on tuolla sosiaalityön syventävissä opinnoissa, niin liittyy tämän meidän sosiaalityön ja kasvatustieteiden väliseen yhteistyöhön. Tämmöinen monitoimijuus- ja moniammatillisuusopintojakso, 5 opintopistettä. Ja se on pakollinen luokanopettajaopiskelijoille, mutta vapaavalintainen meidän sosiaalityön opiskelijoille. Siinä kurssilla on tarkoitus, että päästään vähän perehtymään jo perusopintojen aikana, että mitä se moniammatillinen työskentely on. Mä huomaan, että mä tärisee kädet hirvittävästi, koska mä kannoin ison laatikon niitä emo-oppaita. Ja mulla on ihan kädet väsyneenä, että mulla on hankalaa pitää tätä mikkiä nyt kädessä. Mutta tätä monitoimimis- ja moniammatillisuuskurssia ollaan nyt kehittämässä tosiaan eteenpäin niin, että siihen tulisi mukaan myös oikeustieteet. No sitten tietenkin meillä tehdään paljon opinnäytetöitä. On nämä kandidaatin tutkielmat ja nämä pro-gradu-tutkielmat. Ja tässä nyt on muutamia tähän tematiikkaan liittyviä hankkeita, joihin meillä tehdään opinnäytetöitä. No ensimmäisenä esimerkiksi tämä Lapin LAPE-hanke. Siinä on parhaillaan menossa meidän sosiaalityön opinnoissa kandiryhmä. No sitten on tuo lasten tietävä toimijuus eron jälkeisessä vainossa tutkimushanke, ja siihen ollaan tekemässä parhaillaan graduja. No sitten on myös tämmöinen nuorten työelämäosallisuuden ja sosiaalisen kuntoutuksen kehittäminen hanke, ja siihen on tulossa opinnäytetöitä. Samoin kuin tämmöinen taidevaihdehanke, jossa on keskeistä tämmöistä niin kuin maahanmuuttajataustasten ja suomalaisten nuorten kaksisuuntainen kotouttaminen, ja siinä on järjestetty tämmöisiä erilaisia työpajoja. No sitten peruskoulutuksen lisäksi on tietenkin tuo jatkokoulutus ja SOSNET, eli valtakunnallinen sosiaalityön koulutusta tarjoavien yliopistojen yhteistyöverkosto, jolla on tämmöinen uusin muotoinen erikoistumiskoulutus. Ja se on laajuudeltaan 70 opintopistettä. Ja siellä nyt on ihan tämmöinen oma lapsi-, nuoriso- ja perhesosiaalityön erikoisala. Tuossa on linkki, jos haluaa joku tutustua siihen. No vähän sitten tietenkin näistä haasteistakin, eli kaikki tämä palveluiden integraatio ja tämä kehittäminen ja tämä ylipäänsä toimintakulttuurin muutos, mistä äskenkin tuli hyvin työryhmistä esille, niin se edellyttää myös muutosta meidän koulutuksessa. Ja että me kehitetään sitä yhteistyötä jo siellä peruskoulutuksen tasolla, plus sitten myös tuolla täydennyskoulutuksessa, kun ollaan jo siellä työelämässä. Ja tämä herättää sitten tietenkin monenlaisia kysymyksiä liittyen meidän tutkintorakenteisiin, opetussuunnitelmiin,
ylipäätänsä siihen, että mitä se on se meidän, tämä uusi tieteiden välinen yhdessä tekemisen tapa. Ja sitten no, kustannukset on aina tietenkin nykypäivän omia kysymyksiä. No sitten käyn tämän koulutuksen, tai tematiikkaan liittyvän koulutuksen jälkeen, niin vähän näitä meidän keskeisiä tutkimushankkeita, joita meillä on meneillään. Hankkeessa työskentelee vähän eri ihmisiä, eli mäkään en kaikista hankkeista tiedä hirvittävän paljon, mutta jos olette jostakin hankkeesta erityisen kiinnostunut, niin hankkeella on omat nettisivut, tai sitten yliopiston sivujen alta löytyy lisätietoa, tai ilman muuta minun voi olla vaikka tänään yhteydessä, tai sitten laittaa sähköpostia jälkeenpäin, niin ohjaan kyllä oikean henkilön luo. No niin, ja nyt tämä Emot-hanke. Eli kyseessä on siis tämmöinen sosiaalityön ja kasvatustieteiden, erityisesti luokanopettajakoulutuksen yhteinen hanke, joka oikeastaan alkoi jo vuonna 2013 tuolla monitoimijuuskoulussa hankkeella. Ja tässä Emot-hankkeessa on keskellä tämmöinen osallisuuden ja syrjäytymisen ehkäiseminen, että se tulisi osaksi niitä koulujen toimintakulttuuria. Ja tähän Emot-hankkeeseen liittyen, ja miksi minulla niin kädet tärisee, niin on, että olen jakanut teille niitä Jaanan ja muiden avustuksella näitä Emot-oppaita, ja niissä kuvataan sitä ennaltaehkäisevää toimintaa ja sitä yhteisöllistä toimintaa, mitä tässä hankkeessa on tehty. Ja niitä saatte viedä kotiin niin paljon kuin niitä siellä riittää, ja viekään myös työkavereille. Keskeisenä ehkä tästä Emot-hankkeeseen liittyen voisi sanoa, että tai niitä keskeisiä tuloksia, niin tämmöinen niin moniammatillinen tai interprofessionaalinen työskentely, niin se voi mahdollistaa sen, että näitä ongelmia pystytään ennaltaehkäisemään ja vahvistamaan lasten ja nuorten hyvinvointia jo siellä koulussa. Mutta se edellyttää myös sitten sitä, että jokaisella on se vahva oma ammatillinen osaaminen ja tekee sitä näkyväksi siinä yhteistyössä. Ja sitten aika uusi asia on se, että me ollaan saatu tähän Emot-hankkeeseen, kun se päättyy nyt tuossa helmikuun lopussa, niin semmoinen pieni valmistelurahoitus, että päästään valmistelemaan semmoista kansainvälistä hanketta ja päästään edelleen kehittämään tätä sosiaalityön ja koulun yhteistyötä ja vähän oppimaan ehkä muiden maiden hyvistä käytännöistä. Tämän hankerahoituksen on saanut kasvatustieteiden tiedekunta. No sitten on tämä nuorten sosiaalinen kuntoutusteema, ja siinä on ollut kaksi eri hanketta nyt viime vuosina. Eli Kelan rahoittama nuorten aikuisten sosiaalinen kuntoutus, ja sitä on tulossa nyt julkaisu tammi-helmikuussa. Ja samaan teemaan liittyy myös tämä ESR-rahoitteinen Lapin ammattikorkeakoulun koordinoima sopuhanke, eli nuorten työelämäosallisuuden ja sosiaalisen kuntoutuksen kehittäminen hanke. Ja siitä on myös tulossa loppuraportti nyt ensi kevään. Ja tälle hankkeelle on itse asiassa saatu myös jatkohanke, että se tulee tämä teema myös jatkumaan. Ja se, että mitä tämän nuorten sosiaalisen kuntoutuksen kohdalla tehdyt tutkimukset osoittaa, niin on se, että on tärkeää, että se palveluverkosto ja ne ammatilliset toimijat elää suhteessa siihen nuorten arkeen ja joustaa suhteessa siihen arkeen, jotta ne palvelut olisi sitten mahdollisimman toimivia. Tässä on nyt tämmöinen häkkyräkuvio, eikä ole varmaan tarpeenkaan, että näette, että mitä siellä lukee, mutta saatte sen ajatuksen kiinni, että nuori on tuolla tähtenä keskellä. Ja tuossa on erään nuoren kuvaus siitä, että mitä se palvelut voi olla niin kuin hänen arjessaan. Ja siellä on, niin kuin huomataan, että siellä on monen suuntaan menee nuolia, on monenlaisia ammattilaisia, on monenlaisia tahoja, jotka on läsnä siinä nuoren arjessa. Tämä on siitä julkaisusta, mikä tulee ulos nyt tammi-helmikuussa. No sitten on tämä, mistä aiemmin mainitsinkin, eli Suomen Akatemian rahoittama lasten tietävä toimijuus vanhempien eron jälkeisessä vainossa -hanke, joka alkoi nyt tänä syksynä. Siinä on tiivis yhteistyö meillä Ensi- ja Turvakotien liiton Mikkelin ja Oulun jäsenyhdistysten varjohankkeen kanssa. Tämä varjohanke pureutuu väkivaltaisen eron jälkeisen vainon ennaltaehkäisyyn ja niiden uhrien turvallisuuden lisäämiseen. Tässä hankkeessa meillä on yhteistyössä sosiaalityö, luokanopettajakoulutus ja oikeustieteet. Ja tässä on keskeisten nämä lasten oikeuksien, toimijuuden ja tiedon kysymykset ja miten ne voisi saada paremmin näkyville siellä lasten ja nuorten arjessa, perheiden arjessa ja näissä asiakaskohtaamisissa ja asiakasprosesseissa.
tästä teemasta voisi ehkä tiivistää tuon, että tämä lasten ja nuorten suojaaminen tältä vanhempien väliseltä eron jälkeiseltä vainolta ja väkivallalta myös edellyttää riskinarviointia, minkä tulee olla sitten moniammatillista. Ja on tärkeää, että nämä lasten ja nuorten kokemukset tunnistetaan jo siellä päivähoidossa, koulussa, jotta osataan sitten reagoida hyvissä ajoin ja ennaltaehkäisevästi näiden perheiden tilanteisiin ja lasten ja nuorten hyvinvointiin. Eli se edellyttää perus- ja erityispalveluiden tiivistä ja tämmöistä vuorovaikutteista suhdetta, mikä tuli myös hyvin noissa työryhmien esityksissä. Lisäksi tuohon on otettu tuommoinen Varjosta valon kirja, joka on tämä Varjo-hankkeen tuotos, ja ilmeisesti se julkaistaan ihan tänään, jos ei tänään, niin ihan lähipäivinä. Mutta jos olette kiinnostunut tästä teemasta, niin ehdottomasti kannattaa tutustua. Ilmeisesti tulee jossakin vaiheessa myös nettiin. Ja on Ensi- ja Turvakotien liiton kustantama kirja. No sitten tähän, nimenomaan tähän LAPE-hankkeeseen liittyen. Eli yliopistossa tehdään sosiaalityön, kasvatustieteiden luokanopettajakoulutuksen ja sitten hallintotieteiden kanssa tutkimusta tähän LAPEen liittyen täällä Lapissa. Keskeistä siinä on tämä lapsi- ja perhelähtöinen tieto ja vähän sen hahmottaminen, että mitä se on siinä perhekeskustoimintamallissa. Ja kiinnostuksena on erityisesti se, että mitä tämmöinen lapsi- ja perhelähtöiselle tiedolle perustuva sektorirajat, moniammatillinen perhekeskustoimintamalli edellyttää. Ja taustalla siinä on ajatus siitä, että on tärkeää, että nämä lasten, nuorten ja perheiden kokemukset tulee mukaan tähän kehittämiseen ja palveluiden suunnittelemiseen ja vahvistetaan yhä entisestään heidän osallisuutta. Ja yksi jonne on myös nämä kulttuurilähtöiset palvelut tai kulttuuristen erityispiirteiden huomioonottaminen, mikä nyt täällä Lapissa tulee muun muassa tämän saamenkielisyyden kautta. Tuossa on tuommoinen hyvin alustava tutkimusasetelma tämän hankkeen tutkimussuunnitelmasta. Ja siinä ehkä havainnollistuu se, että miten tätä lapsi- ja perhelähtöistä tietoa tässä hankkeessa lähestytään. Eli nähdään, että tämmöinen lapsi- ja perhelähtöinen tieto on edellytys sille asiakkaiden, lasten, nuorten, perheiden ja palveluosallisuudelle. Ja tämmöinen lapsi- ja perhelähtöinen tieto on myös edellytys sille, jotta nämä tämmöiset monitoimijaiset, interprofessionaaliset käytännöt ja yhteistyöt olisi toimivia. Eli sillä täytyy olla koko ajan se lasten ja perheiden tieto kulkea mukana. No sitten on tietenkin tämä johtaminen. Ja johtaminen on eräänlainen väline tälle eri ammattilaisten integroinnille ja myös sille, että se lapsi- ja perhelähtöinen tieto tulee huomioiduksi näissä erilaisissa asiakasprosesseissa ja palveluiden tarjoamisessa. Kontekstina tässä LAPE-hankkeessa on tosiaan tämä Lappi, mutta joidenkin aineistonkeruiden kohdalla on mietitty myös tuommoista case-kuntien valintaa. No tässä on vähän lueteltu niitä aineistoja, mitä nyt ensi keväänä tullaan keräämään. Eli parhaillaan ollaan suunnittelemassa 9-luokkalaisille lappilaisille nuorille kyselyä, joka täytetään koulussa. Se liittyy ihan arjen hyvinvointiin ja osallisuuden kokemuksiin. Samoihin teemoihin pohjautuva kysely tehdään myös vanhemmille, lappilaisille vanhemmille. Tämän lisäksi on tarkoitus kerätä aineistoa päivähoidosta, jotta saataisiin myös niiden pienempien lasten näkemyksiä mukaan tähän LAPEen kehittämiseen. Ja tässä on käyty alustavasti keskustelua, että voitaisiin tämän aineiston kohdalla ottaa näitä case-kuntia, mistä lähdetään keräämään sitä aineistoa. Sen lisäksi on tarkoitus tehdä tämmöisiä lasten, nuorten ja perheiden kanssa työskentelevien keskeisten ammattilaisten, keskeisten eri sektoreiden toimijoiden tämmöisiä kokousryhmähaastatteluja. Ja siinäkin on ajatus, että olisi nämä case-kunnat, johon tämä aineistonkeruu pohjautuu. Samoin ollaan tekemässä haastatteluja hallinnon edustajille ja yhteistyötahoille, eli kun oli tämä johtamisen näkökulma yksi nyt tämä ulottuvuus tässä tutkimuksessa, niin tarkoitus on tehdä yksilöhaastatteluja hallinnon edustajille ensi kevään. No lisäksi hyödynnetään ilman muuta kaikkea, mitä muuta tässä LAPE-hankkeessa Lapissa tehdään, eli kehittäjäasiakasryhmistä tullaan keräämään tutkimusaineistoa.
Sitten ensi keväänä järjestetään sivistystoimille suunnattuja työpajoja, joissa pohditaan tätä sivistystoimen ja sote-ammattilaisten yhteistyötä. Lisäksi on ajatus, että kerättäisiin tämmöisen LAPE-hanketta koskevan lehtitiedotteen tai uutisen tai tämmöisen uutisjutun kautta myös lappilaisten kokemukset, että miten tämmöiset lappilaiset arjen ympäristöt ja palvelut voisi parhaiten tukea heidän hyvinvointiaan, ja jotta he voisivat kokea olevansa osallisia näissä palveluissa, mitä tarjotaan. Mutta kokonaisuudessaan voisi sanoa, että niin meidän yliopiston näkökulmasta ja sosiaalityön näkökulmasta, niin lapsen suojelu on lähestytään aika laaja-alaisena kysymyksenä, että ei pelkästään niin lasten suojelullisena kysymyksenä. Että on tehty yhteistyötä eri oppiaineiden, eri tiedetten kanssa ja eri ammattiryhmien kanssa. Ja on tärkeää se, että jo koulutuksessa ja tässä tutkimuksessa, mitä me yliopistolla tehdään, niin siellä tulee esille tämä interprofessionaalinen ja moniammatillinen työskentely. Ja se auttaa sitten myös niitä opiskelijoita, jotka tulevaisuudessa siirtyy sinne työelämään, niin ymmärtämään niitä mahdollisia haasteita, mitä sitten tulee siellä työelämässä vastaan. Mutta tässä oli oikeastaan tämä meidän opetuksen ja tutkimuksen näkökulma. Ja viekää ihmistä niitä emo-oppaita kotiin, ettei mun tarvitse enää niitä tuolla kaupungilla kannella. Joo, kiitos Anna. Kiitos Anna. Olisiko kysymyksiä tai kommentteja? Sillä vaiheessa, kun vielä ihmiset miettii, niin kiteytätkö vähän vielä, että siis mitkä ne... Kun teette haastatteluja ja kyselyitä, niin mitä te niinkö sitten tutkitte silloin niinkö ytimekkäästi? Mitä te tutkitte? Ytimekkäästi voisi ehkä tässä vaiheessa tutkimuksen tekemistä sanoa, että no sitä ensinnäkin, että miten lappilaiset lapset, nuoret ja perheet kokevat olevansa osallisia tässä palveluiden kehittämisessä ja palveluiden suunnittelussa. Plus sitten se tärkeä ulottuvuus on tämä eri ammattilaisten välinen yhteistyö, eli tämä interprofessionaalinen yhteistyö, miten me saadaan palveluista yhä niin, että niissä olisi vähemmän niitä saumoja. Ja sitten kolmas ulottuvuus on myös tämä johtamisen kysymys, että miten me voidaan kehittää johtamista eteenpäin, jotta tämmöinen asiakkaita osallistava lasten, nuorten ja perheiden tieto tulisi mukaan näihin palveluihin. Joo, kiitos Anna. Päivillä on täällä kommentti, pikku hetki. Joo, mä ajattelin, että tämä tulee nyt sulle ehkä vähän sen takia, tämä kysymys, kun sä oot sosiaalityön opetuksen tai yliopiston edustaja. Tässä tuli näissä työryhmäkysymyksissäkin aika monta kertaa tämä osaamisen teema esille, ja sä kuvasit hienosti teidän sitä lastensuojelun ytimissä opintojaksoa ja sitä toista. Sellainen jotenkin teema on tässä kyllä jotenkin noussut entistä enemmän koko ajan esiin LAPEssa, että jotenkin meillä ehkä vähän puuttuu semmoinen sanotus ja konsensus siitä, että mitä lastensuojelun sosiaalityössä pitäisi osata. Ja SOSNEThan on nyt just tehnyt sen sellaisen hienon kukkasen, joka kuvaa tavallaan sosiaalityön koulutuksen tuottamaa osaamista yleisesti, mutta jotenkin ehkä itse ajattelen, että meillä ehkä olisi tarvetta myös sille, että me jotenkin määriteltäisiin sitä lastensuojelun sosiaalityössä tarvittavaa osaamista, vaikka sitten SOSNETin pohjalta. Mä en tiedä, mitä ajatuksia sulla on tästä, mutta tässä varmaan jotenkin LAPE ja yliopistot, niin olisi tarpeen käynnistää vähän semmoista myös yhteistyötä niin kuin tämän asian äärellä. Kiitos, tärkeä huomio. Ei varmaan sen enempää, että olen ihan täysin samaa mieltä, että se kyllä keskusteluttaa meilläkin, että mikä se tulee olemaan se lastensuojelun ydin sitten, miten se asemoituu, niin se kyllä keskusteluttaa meitäkin, eli ehdottomasti sitä pitää nyt jollain tavalla varmaan jäsentää sitten. Joo, kiitos. Jaana. Ihan lyhyesti kommentoin, kiitos. Puheenvuorosta Anna. Mä ajattelin, että me ollaan jotenkin siinä OT-keskusvalmistelussa, niin ollaan pyritty huomioimaan se, että siinä on yliopisto ollut tosi vahvasti mukana meillä näissä valmisteluissa. Viimeksi ensimmäistä kertaa jotenkin lähdettiin myös niin semmoisen yhteisen jotenkin tutkimuksen näkökulmasta viemään sitä eteenpäin. Se on vähän alku silleen. Mä ajattelin, että tämä on ollut nimenomaan se ajatus, että mikä on se oikeasti, mitä siellä opetuksessa pitäisi huomioida.
Joo, ja varmaan ehkä tarpeitahan varmaan löytyisi niin kuin oppilaitoksille tietenkin enemmän, jotenkin kysymys varmaan tästä peruserityis- ja vaativan tason palveluiden määrittelystä, johon te varmaan tuutte myös törmäämään siinä, kun te sitä opetusta teette. Että tietenkin meillä on erikoisala, tämä lasten, nuorten ja perheiden erikoisala, josta valmistuu, sanoppa se nimi, onko ne nyt eri... Niin. Joo. Että tavallaan se on sitten ehkä, että meillä on niin kuin nämä, että kovalla vauhdilla tulossa tietenkin vaade sosiaalityön ja ehkä lasten ja perheiden palveluiden määrittelylle. Mitä ne on ne peruspalvelut, erityispalvelut ja vaativat palvelut. Että haastettahan varmaan riittää myös sitten sinne opetuksen ja koulutuksen kysymyksiin. Mutta Harilla oli vielä... Joo, ihan tähän keskusteluun vielä semmoinen näkökulma, että tällä hetkellä meillä lastensuojelutyössä ei ole erikseen määritelty mitään muita erityistason kelpoisuusehtoja, mitä sosiaalityössä yleensä on määritelty. Mun mielestä tämä niin koko prosessi pitäisi viedä sitten, jos lähdetään nyt tarkastelemaan, niin jossakin vaiheessa myöskin näihin kelpoisuusehtoihin. Se on yksi osa tätä kokonaisuutta. Sellaista vielä, anteeksi, täällä vielä yksi kommentti, että nyt kun tavallaan tähän on rakentumassa tämä peruserityis- ja vaativa taso, niin sitä ehkä on vähän mietitty tuolta käytännöistä käsin, että tavallaan onko se erikoistumiskoulutus tavallaan riittävän kattava ja onko se oikeassa kohtaa uraa, kun meillä on paljon niin kuin lastensuojelun kentälle tulevia työntekijöitä, että tarvittaisiko me joku sellainen oppilaitosten ja tulevien maakuntien yhteistyönä järjestettävä juniorimalli, jossa jotenkin sellainen työyhteisölähtöisesti perehdytettäisiin jollain selkeällä rakenteella niin kuin just lastensuojelun sosiaalityön tulevia työntekijöitä sitten niihin erityiskysymyksiin, mitä siellä pitää hallita. Että jotenkin sekä perusopetukseen että siihen uran alkuvaiheeseen että sitten jotenkin uran myöhempään vaiheeseen varmaan tarvitaan sitä osaamisen vahvistamista, nyt kun asiakaskunta tavallaan ehkä tiivistyy sinne entistä vaikeampaan päähän. Joo, hyviä kommentteja. Mutta jatketaan kommenteissa eteenpäin. Tämä on varmaan mulle se nyt se haastavin osuus. Eli meillä on pyydetty ja etukäteen pyydettyjä kommenttipuheenvuoroja tähän päivän teemaan liittyen. Ja aikataulutettu noin 5 minuuttia per kommentti, mutta siis pitäkää muutkin nyt vähän mielessä, jos teillä on sitten kommentoitavaa, niin pyritään jättämään teille myös sitä aikaa kommentointeihin. Myös tietenkin voi Rudolfia, Niina ja Anni myös kommentoi, jos tulee vielä teille mieleen, kun te kuuntelette näitä puheenvuoroja. Niin sanotaan näin, että kaikilla on sana sitten tässä loppuvaiheessa vielä vapaa, niin kun lähdetään vetämään yhteen. Mutta hei, meillä on täällä noin pyydettyjä puheenvuoroja tai pyydettyjä kommenttipuheenvuoroja noin 7 kappaletta. Ja minä lähden tästä näin liikkeelle tässä järjestyksessä, mikä minulle on annettu. Eli voisiko ensimmäisenä meille kommentoida Pirkitta Ala-Aho Raahen seudun hyvinvointikuntayhtymästä. Joo. Joo, tule tänne eteen, kun tuo striimataan, niin pääset ihan kameraan. Ole hyvä. Kiitoksia ja päivää kaikille. On tosiaan Ala-Ahon Pirkitta ja tuun tuolta Raahen seudun hyvinvointikuntayhtymästä ja mua pyydettiin tosiaan perheneuvolapalveluista jokunen sanaa sanomaan. Ja Raahen seudun hyvinvointikuntayhtymä palvelee noin 35 000 asukkaan aluetta ja viime vuosina aika voimallisesti ollaan yritetty kehittää perheneuvolatoimintaa semmoiseksi toimivaksi kokonaisuudeksi, joka vastaisi niin kuin meidän niitä alueen tarpeita. Et meillä on taustalla siellä esimerkiksi sellaiset, että nuorisopsykiatria aikaisemmin niin kuin meidän vinkkelistä sijaitsi noin 80 kilometrin päässä ja lähipalveluna jotenkin semmoisen psykiatrian
osaamisen vahvistaminen on ollut niin kuin tosi ilmeinen ja siihenkin niin kuin tarpeeseen on sitten pyritty vastaamaan. Meillä on tällä hetkellä tosiaan perheneuvolassa 10 työntekijän tiimi ja ollaan pyritty se tosiaan vakiinnuttaa nyt semmoiseksi hyvin moniammatilliseksi porukaksi. Meillä on siellä pari sosiaalityöntekijää, pari psykologia, pari perheterapeuttia, toimintaterapeutti, perhetyöntekijä ja unohinkin sitten sairaanhoitajia 3. Eivät tee ihan koko aikaista kaikki, mutta että semmoisella porukalla siellä tehdään ja tämä rakenne on mahdollistanut meille sen, että semmoinen niin kuin, kulkusuunta sinne Ouluun nuorisopsykiatrialle on vähentynyt. Eli me pystytään siinä meillä paikallisesti hoitamaan yhä niin kuin tavallaan vaikeampia niin kuin asioita ja yhteistoiminnassa niin kuin muiden kanssa. Ja tämän porukan lisäksi meillä tosiaan siinä on kerran viikossa käytettävissä lastenpsykiatri ja kerran viikossa nuorisopsykiatri. Eli myös sitten se lääkäri osaaminen ja tämmöinen tuki sille työlle on sitten aika vahva. Toiminnallisesti meidän perheneuvolapalvelut sijaitsee samoissa tiloissa, missä lastensuojelu, joka sitten myös hyvin mahdollistaa sen semmoisen moniammatillisen yhteistyön. Eli paljon tuttuja elementtejä siinä Häknin mallissa tavallaan siihen, että ei olla nyt sitä varsinaisesti esimerkiksi pilotoimassa meidän alueella, mutta sillä lailla niin kuin tuttuja elementtejä siihen, että yhdessä tehdään ja haetaan tavallaan se yhteinen näky sille tuota perheen kanssa tehtävälle työlle, toki sitten se lapsi tai nuori siellä keskiössä. Tällä hetkellä perheneuvolatyöstä mun on hankalaa puhua ilman, että puhun jonkun sanan myös palveluohjauksesta, eli meille tällä hetkellä hakeudutaan semmoisen keskitetyn palveluohjauksen kautta kaikkiin lasten ja perheiden palveluihin, eli meillä on tämmöinen yhden numeron periaate, jossa palveluohjaajat ottaa puheluita ja yhteydenottoja vastaan ja he tekevät tilanteesta ja siitä yhteydenotosta tuli se sitten asiakkaalta tai sitten yhteistyökumppanilta, niin he tekevät tämmöisen ensiarvio ja kartoittaa sitä tilannetta valmiiksi jo jonkun verran, eli käydään läpi vähän niin kuin sitä asiaa, että mitä asiakkuuksia on muualle sosiaalipalveluihin tai mahdollisesti, että jos on jotakin semmoisia terveydenhuollon juttuja, mitä siellä on hyvä niin kuin tietää, järjestetään tavallaan niitä palveluja sitten sen perheen tarpeen mukaiseksi, että siellä palveluohjaajat sitten ohjaa ne yhteydenotot sitten oikeaan paikkaan ja tosiaan tekee sitä ensiarviota jo sitten, jolloin ollaan jo aika hyvän paketin äärellä sitten siinä, kun esimerkiksi työskentely siellä perheneuvolassa alkaa tai jos ohjautuu tosiaan saamaan sitten kotipalvelua tai varhaisen tuen perhetyötä tai mitä se onkaan. Ja tämä palveluohjaus on kyllä niin kuin osoittautunut sitten siihen ihan niin kuin oivaksi, että aikaisemmin koettiin, että liikaa tavallaan se, että kuka ensimmäisenä oli koppia ottamassa, niin lähti ohjaamaan sitä, että nyt tunne on, että kun tämä nyt syksyn aikana on meillä pilotoitu ja ensi vuonna sitten siihen vakituiseksi niin kuin rahat saatiin, eli saadaan jatkaa sillä mallilla, niin että jotenkin, että aidommin tavallaan tulee niin kuin katsottua siis se, että mikä on se tuki ja apu, mitä se perhe tarvii. Mutta niin, lähtökohtana on hyvin tämmöinen moniammatillinen tiimi ja semmoinen, että hyvässä ja tiiviissä yhteydessä lastensuojeluun ja sitten muiden sosiaalihuoltolain mukaisten palvelujen kanssa meillä perheneuvola tällä hetkellä toimii. Ja ollaan kyllä tyytyväisiä sillä lailla nykytilanteeseen, että ollaan saatu sitä toimintaa kehitettyä eteenpäin. Jos on kysymyksiä, niin voin vastata. Joo, kiitos Birgitta. Annettaisiko me aplodit Birgitalle? Teillä ei ollut siis käytössä lastensuojelun systeeminen toimintamalli. Joo, mutta teette tämmöistä moniammatillista yhteistyöstä jo nyt ilman sitä toimintamallia. Mutta hei, mennään eteenpäin. Meillä on seurakunnan Oulun hiippakunnasta meidän Lape-hankkeen projektityöntekijä Hannele Heinonen. Ole hyvä. Nämä on tämmöisessä arvotussa järjestyksessä. Aina jännityksellä odotetaan, milloin on kenenkin vuoro. Ole hyvä. Kiitoksia. Tosiaankin Heinosen Hannele ja mun työpaikkana on Oulun hiippakunta. Ja mä oon aikaisemmin tehnyt 10 vuotta töitä lapsi- ja perhetyön diakonina Oulun Salon seurakunnassa. Ja vähän sitä kautta niin kun peilaan tätä lastensuojeluasiaa. Ja oon omassa työssä ollut tiiviisti myös lastensuojeluperheiden kanssa tekemisissä. Ja muita semmoisia seurakunnan kontaktipintoja lastensuojeluun on muun muassa niin kuin rippikoulutyö ja diakoninen avustustyö.
ja iltapäiväkerhot, päiväkerhot, nuorisotyö ja esimerkiksi erityispalvelut. Eli vaikka ajatellaan, että ei se lastensuojelu niin siihen seurakuntatyöhön liity, niin on kuitenkin paljon semmoisia yhteisiä asiakkaita ja yhteisiä perheitä. Ja tosiaankin, että vaikka se systeeminen lastensuojelumalli on sillä tavalla aina suljettu, niin sitten on kuitenkin tosi tärkeää se, että seurakunnan työntekijätkin voisivat olla tietoisia siitä, että mitä siinä systeemisessä lastensuojelumallissa tapahtuu ja muutenkin, että mitä lastensuojelun kentällä tapahtuu. Että kun niiden asiakkaiden, omien seurakuntalaisten kanssa keskustellaan, niin sitten on niin kuin se ymmärrys siitä, että minkälaisissa palveluissa se perhe ja asiakas on. Ja minun mielestä tuo malli vaikuttaa semmoiselta inhimilliseltä ja yksilölle ja perheelle semmoiselta armolliselta. Että siellä perheen tarinaa kuullaan ja perheen historiaa ymmärretään, jos se toimii niin kuin pitää. Ja sitten se, että se on minusta tärkeää, että niitä lastensuojelun työntekijöitä on kaksi, jotka on niin kuin hyvin perillä siitä siitä perheen tilanteesta, ettei jäähän niin tyhjän päälle, jos sitten vaikka toinen sairastuu tai vaihtaa työpaikkaa. Ja sitten mä toivoisin, että jatkossakin niin lastensuojelun työntekijät muistaisi, että joku seurakunnan työntekijöistä on saattanut jo pitkään työskennellä sen perheen kanssa, joka niin kuin, sitten lastensuojelun asiakkuuteen päätyy. Ja se on tärkeä ja läheinen se suhe, eikä se välttämättä katkea siinä, vaikka se lastensuojeluasiakkuus alkaa. Että se, sitten se seurakunnan työntekijä siinä on niin kuin rinnalla kulkemassa kuitenkin. Ja tosiaankin haluan nostaa esille sitten sen seurakunnan tekemän hyvän ennaltaehkäisevän lastensuojelutyön justiin noissa erilaisissa kerhoissa ja ryhmissä ja sitten sen yksittäisen asiakastyönkin. Että vaikka lastensuojelun luvut on tällä hetkellä tosi isot, niin ne olisi vielä paljon suuremmat, jos ei olisi sitä ennaltaehkäisevää lastensuojelutyötä. Ja että siellä seurakunnissa työskentelee ihan oikeita kasvatusalan ammattilaisia, lastentarhanopettajia, nuorisotyönohjaajia ja sosionomeja. Ja niihin voi ihan rohkeasti olla yhteyksissä, että myös lastensuojelun puolelta ja muutenkin teidän työkentiltä. Kiitoksia. Kiitos Hannele. Ja varmasti on totta, että seurakunta tekee tosi tärkeää ja arvokasta työtä ja varmaan myös ihmiset on löytäneet seurakuntien palvelut. Joo, kyllä. Hyvä, mennään eteenpäin.